valkopartaa vanha ukki. Eikä taakkaa paina selkää, täyttä tänne emme pelkää. Oota meille vanha tuttu, uhka lakkii karma nuttu. Täältä myöskin kiltit lapset, kirkas silmät siltohavitselle. Joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Vietä iltaa joukossamme, täällä meidän riemunamme. Tervetullut meille aina, täältä tänne puuta paina. Tai jos leitsiin tahdot tulla, kahta hauskempaa on sulla. Kiitos, kiitos, kiltit lapset, kylmät silmät, silmälapset. Terve teille, hieronaiset, leikkiväiset laulaiset. Hauska tää vois ilta